sinulle, vanhempi. Taas on yksi päivä mennyt. En tiedä, millainen se sinulla on ollut. Onko tuntunut kovin kiireiseltä? Oletko ihan loppu? Väsynyt? Ahdistaako tämä aika ehkä sinua? Haluan sanoa sinulle, vanhempi, että et ole yksin. Täällä seurakunnassa me ollaan myös kuulolla sinua varten. Ensi viikolla on luvassa taas Miitissä, jos haluat, Simapapin päivystysaika. Ensi viikon torstaina 25.3. kello 20. Linkki lähetetään taas perhetyön WhatsApp-ryhmiin. Tämän päivän päätteeksi voit hengitellä. Tehdään tällainen hengitysharjoitus. Ja voit siinä kuulostella sitä, mitä haluat hengittää ulos, päästää irti, mitä ajatuksia ja tunteita tämän päivän jälkeen. Ja mitä vastaavasti haluaisit hengittää sisään. Kerätä itsellesi. Minä esimerkiksi voisin tämän päivän päätteeksi hengittää ulos kaiken kiireen, rauhattomuuden, levottomuuden. Ja voisin hengittää itselleni syvää rauhaa, levollisuutta, toiveikkuutta. Ja voisin hengittää ulos kaiken paineen. Ja ahdistuksen. Ja hengittää sisään rauhaa uudelleen. Voit jatkaa hengittelyä omaan tahtiin jonkun aikaa. Hengitä sitä sisään, mitä juuri nyt kaipaisit itsellesi tähän perhearjen keskelle. Ja hengitä ulos sitä, mikä ei palvele tarkoitustaan. Vanhempi, toivon sinulle paljon jaksamista ja rohkeutta ja luottamusta tämän ajan keskellä. Hiennytään vielä Isä meidän rukoukseen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja nyt vielä lopuksi halaa vaikka itseäsi. Ota tämä siunaus, hyvän toivominen itsellesi. Oikein hyvää ja siunattua ja rauhaisaa illan jatkoa. Jumala rakastaa sinua ja on kanssasi tässä. Hyvää yötä. Hei hei.